Ja vittu aamu alkaa tästä, että Aatosta on akku tyhjä. Mä olin unohtanut heittää valot vielä. Hei vittu saata. Hei vittu perkele. No. Ei se haeta. Lattalla akku ja lähettää sitten töihin. Eikö se käy niinkin päin? Mitäpä ihmiset luulette? Pistetään vähän valoa. Luolla on valoa ja ei se auta tosiaan kun odotella, että saadaan akku virtoja. Päästään sitten vasta lähtemään töihin, mutta eihänpä tässä nyt niin hätää ole. Se nyt aina niin on. Kyllähän sitä töihin aina kerettä. Näin nikkäti. Siinä on muuten tuo Visionin Big Daddy vapaa, että joku haluaa ostaa Visionin Big Daddy vapaan, niin voin myyä. Siis perhokopan haukivapaa. Tuommoisen. Perhon haukivapaa. Eikä muuta käytetty kertoakaan. Että mitä se edellä. Mutta. Ei siinä. Odotellaan, että akku lähtee. Ei vittu kun no niin. Kyllä se siitä rupeaa pikkuhiljaa helpottamaan ja lähdetään sitten töihin, mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja aamuisiin tunnelmiin.